Tunnistaa hifi. Puskee nyt siellä. On siellä. Lähetetään Akkunetille paketti takaisin, missä on kissa. Täällä taas uutta. Uuni tuoretta. Mä oon ikinä tehnyt tätä unboxingin videoita. Tässä on yksi. Mikä sen lepoja on? Vähän merkillä. Ei huonoa. Se pitäisi olla 13 sitten, kun se on täyteen ladattu. Ei yhtään katsella tätä meikäläisen Fordia, koska se on ihan vielä omassa kunnossa muutenkin. Ei kun tota niin... Onko se nyt sit tuon... Mites toi toinen on tuo? Lussa oikein. No meni se viime videossa, miksi se nyt sinne meni? Aika hyvässä vaiheessa, kato, ootas tosta. Sieltä lähtee neljännelle akulle maalit ja plussat. Kytketään sarjaa. Tuon. Ja sit tullaan tänne, kaapelit on valmiiksi kulliliittimillä. Kullatuilla, ei kulliliittimillä. Niin oikeet pituudet, nyt sitten vaan uudet akkukengät sinne. Rock'n'roll ja pum pum, uusi vuosi, uusi juttu, ei sillä ole merkitystä. Laitetaan se tuohon yläasentoon. Ainakaan vielä ei räjähtä. Kato, kun menee kivasti tuohon. M8 pulttinen lupas, se oli. No mikä? Kivasti menee, mutta kiinni et saa. Saa. Homma oli siinä. Homma on hanska, se hanska kukas. No ei on niin. Saisinko mä vielä tonne näyttää? Sinne vaan. Älä käy perkele, kun...